siihen aikaan niin naiset musiikkimaailmassa ei varmaan ollut mitenkään ihan itsestäänselvyys. Ei, mä olin, olisiko se ollut 2001 tai jotain, kun mä niinku päädyin Siivulfille töihin, Siivulf-studioille, ja se oli kyllä aikamoista menoa siihen aikaan. Ylipäänsä se, että sulla on naisäänittäjä tai nainen, joka tekee siis kaupallista musiikkia niin kuin pop- ja rock-maailmassa, niin sehän oli siis aivan mullistavaa. En mä tiedä, oliko silloin ketään muita. Ja muistan kyllä, että sitä ihmeteltiin ja soiteltiin eri organisaatioista tahoista meille töihinkin ja kyseltiin vähän, että mitä tämä täällä tekee. Onko hän ammattilainen kuitenkin? Niin, ja sitten kyllä mä muistan silloin aikoina, että oli, kyllä siinä oli ihan sellaista asennetta välillä niin kuin artistienkin puolelta. Että se, että et joillekin ilmoitettiin, että mä tuun heidän sessioon äänittäjäksi, niin ei se aina mennyt ihan silleen suoraan läpi. Ja sitten jotain sessioita jouduttiin niin kuin siirtääkin muille sen takia, että mä olin nainen. Miten tuommoiseen sitten voi suhtautua, kun on niin kuin just alalla aloittanut ja pitäisi jotenkin päästä sitten ne omat kykynsä todistaa, niin auttaako siinä sitten mitään muuta kuin niellä tappionsa? Se on vaan sitä. Siis en mä edes muista silleen, niin kuin mitä mä silloin kelasin tarkalleen, koska mulla oli niin sellainen niin kuin intohimoinen päämäärä vaan olla parempi ja saada siitä ammattia niin kuin päästä eteenpäin. Et mä jotenkin siis varmaan vaan sivuutin sellaiset kommentit silleen, että mä en kelpaa, kun mä oon nainen, tai mä en ole hyvä, kun mä oon nainen, tai joku ei halua tehdä mun kanssa sen takia töitä tällä alalla. Että ei se niin kuin, mä vaan päätin, että mä vaan menen eteenpäin ja yritän ja katsotaan, mihin se riittää. Ja siitähän sitten ura onkin urjennut, mutta huomasitko muutosta sinä aikana, kun olit siellä Siivulfilla töissä, että ne tyypit, jotka olivat vaikka käynyt siellä, että juttu olisi lähtenyt eteenpäin, että kyllä sinne voi mennä, että kyllä, joo, se, joo. Kyllä se virpi siellä osaa ihan hyvin hommansa hoitaa. Joo, joo, siis kyllä se muuttui tosi nopeastikin, että sehän oli ihan semmoisen todella pienen marginaaliryhmän ehkä niin kuin enemmänkin se aihe, että tosi monethan otti ihan suoraan ja tosi avoimesti vastaan. Ja, niin kun, ja ehkä tietysti myös kiitos niille kundeille siellä Siivulfilla silloin, koska ne antoi myös mahdollisuuden siihen. Että ei se varmaan niillekään ollut sille helpoin mahdollinen yhtälö, että toi nyt tulee tänne ja niin kun alkaa säätää täällä meidän mestoilla. Että kyllä se muuttui nopeasti. Eikä sitä ehkä niin kun ollut sillai... Mä sanoisin ehkä jopa, että mä oon törmännyt siihen asiaan enemmän sit, kun siirtyi tuonne kansainvälisille markkinoille töihin. Siellä se ehkä tuli enemmän vastaan. Asenne on rock. Radio Rock.